sinä kirvestä tarvit? Kääntyy. Eihän se haittais. No. Hyvä. Teuvo, tuota, tule sinä tähän. Ja hän menee tähän, kun tämä on puhtaampi vene. Niin, niin tässä kävi sinulla, että minä olen tuota tervannut sisäpuolelta. Vie sinä jum. Passu. Rummuta passut. Missä? Jaurun tien päässä. Minä luulin, että siellä on puimaa ruvettu. Jaurun palustalla tein metsätalossa. Minä, että kuka se siellä vielä on? Tämä on tämä vene, niin, tuota, niin kuin tämä vene, mikä mulla on, niin tämä on niin kuin kaikkein eniten se alkuperäinen taijalainen vene. Tuossa on tuo ylimmäinen laita tuossa veneessä, niin se on tenolaisen venehemmallisesti vanha. Sehän meillä on ollut tässä monena vuotena jo haaveena, että me saadaan se ylitarkastaja Jukka-Pekka Flander sieltä ministeriöstä tänne, mutta en tiedä miten käy. Se Herkillä on ollut joku idea tässä, että tähän kunnostettaisiin näitä jokilatoja. Ja mikä tuo on tuolla ruskoisella laulalla? Leppärin tuolla on tuolla päältä. Mitä se Ilmari on nyt viime aikoina hommain? Tuo. Pajusirkku. No se on pajusirkku. Aina veneessä olemaan. Kaksi hankaa vene. Niin, kaksi hankainen vene ja se riittäisi tässä, kato kun myötävirtaa menee, niin vaikka yksi hankanenkin. Niin. Sehän oli metsänhoitoyhdistyksellä tuota työttömiä aukomassa. Pitkällä kun ne kuvat olemaan niin samanlaisia jo sitten, että samalla mettällä joka kevät tökötti hanhia. Joo, sinnehän sitten. Kaikilla oli sitten tuo Särkillä Ollihan sinun kaveri. Sitten oli omat lapset, oli pieniä tänne. Minkälaisella vehkeellä sitä pystyy katsomaan tuota, mitä se Esko kuvaa? Jollekin levykkeelle vai? Ja sen pystyy laittamaan tota, tietokoneella editoimaan. Vettä saisi vähän vähemmän. Joo, ei ole kyllä teetä yhtä. Sitten kun tulva nousee, niin sehän on yksi lampia. Ei ole väliä, on kahvia vai teetä. Se oli vähän semmoinen poikkeuslupa, että se esivät sen. Sinä saat sen hänen maalta ampua. Ja jos sinä tuot sen linnun, niin sen jälkeen sinulle tulee metsästysoikeus niille menee. Se oli niin pienestä kiinni. Se kun se tuo kamera keksisi tuota, kun se kuvaa kattoo. Se kertoisi tarinaa. Niin jollakin niillä on semmosia aivan pieniä. Siinä on semmonen pieni televisioruutu, mistä ne näkee, mitä ne viljelee. Kaukinahan voit katsoa teettää veneen, johon tulee semmonen videoteline. Kamerateline. Niin, että sillä silmällä. No niin, mennään kauko istumaan. Joo, niin. Ei vitti jarruttaa! Ei vitti jarruttaa!
Ei viitti jarruttaa, pakko mennä virran myös. Kello kun mun Reino kelloselkä on jostain, niin minä kävin tuota katsomassa, mutta se nyt oli lumen alla, mutta minä kyselin sen muotoa, että onko se tasaperäinen, niin kyllä se oli. Joo, mutta joo. Se on se, onko se 1,5 saamarkan hintainen, niin sillä saa Kemijoen onkia Pelekosen niemeen asti ja joo. Aatsinkin joki ja tämä Kuolajoki ja pariskunta välinen raja-aika. On, siinä on, tässä on tuota, tämä on tasallan pohjoittaja, tuo on tuota käsmäläisten pala. Mutta Saborgin. Tämä on Saborg. Provolka. Aha. Että kakke rasmin territoriaa alimme vuodet. On siellä oma hautuuma ja silloin venäläisille oma hautuupaikka. Mitä siellä kuinka monta? Niitä on joitakin kymmeniä. Koska, mutta ne ei saaneet niinku kylää. Ei tuota, ja niitä tukikohtia, niin ne yritti räjähtää sillankin tuon Tennion sillan, mutta se epäonnistui se sillan räjähtää. Sitten ei selkää näkyy vaan tänne. Joku siinä oli. Minä 95 syksyllä kävin hakemassa sitä, mutta minä... On tuo sen verran uitos. Joo, sehän katsotko pöllinvyörä hytti tämmöisellä, niin sehän piti aina panna putta. Saanus rehevit tästä laskea tämä väli. Virve, kalastusviehet matkasi. Just. Saanus yö. Sehän on kaiken paras kala-aika. Niin. Se on tuota semmonen, että kun kuparin välinen vilikku perässä ja pörhö onkin toinen, niin tuota... Perillinen kalaa tältä väliltä. Jos se on syönnin, niin ei mitään. Kuinka nuo kuivalla on nuo virtapaikat? Onko siellä kiviä? Pitää tuota katsoa, ettei kiveä haittaa. Mutta ne on helposti kullasta. Ei ole vaikeuksia. Pikkusia pätkiä, mihin on siellä 10 metrin mittaisia pätkiä. Renttimä kohti alta. Joo joo. Ja sitten seuraava on tuossa... Autiokosken ja Lammaskosken väliin. Mutta tätä sauna, tää? Niin nämä poltettiin ensimmäisen kerran Talvisodassa nämä rakennukset ja välirauha-aikana rakennettiin uudet. Ja sitten kun saksalainen perääntyi, niin se järjestelmällisesti poltti kaikki. Mutta tuo sauna jäi palaamatta. Ja miulustarkot, tuollako on taas lintu. Siellä on se komia lintu, tämä uive. Onko sinulla kiikari? Tuo on tele. Mitä on saanut? Kuinka? 3? 1 kilogrammi. Ja sieltä sorroin niin vuotta minä olen saanut 1,5 kiloa. Voidaan tämä tonten pois.